Tämä on nyt tärkein video, minkä sä tulet näkemään. Sulle vale. Puolueet väittää, että ne on sun asialla, mutta paskat, ne ei ole sun asialla. Mä oon nähnyt sen kulissien takaa, näin ei ole. Puolueet on kehittänyt sellaisen systeemin, että ne verovaroista on tehnyt mielettömän omaisuuden itselleen ja sitä ne nyt käyttää. Sitten ne rahat on piilotettu kaiken näköisiin säätiöihin ja työväenyhdistyksiin ja sieltä niitä sitten käytetään. Otetaan esimerkki. Keputlaiset otti rahaa nuorisosäätiöltä, jonka tarkoituksena on järjestää asuntoja maaltamuutta. Raha-automaattiyhdistyksen kepulainen pomo junaili miljoonia rahoja säätiöille ja sieltä niitä sitten jaettiin poliitikkoille. Sitten nämä huijarit tuomittiin, joutuiko joko eroamaan, ei joutunut kukaan, yhdestä tehtiin päinvastoin kunnia jäsenpuolue. Kokoomus taas hoitaa itselleen vaalirahaa, pitävällä suuryritykset tyytyväitä.